Sulla on Mayday, mayday. Ensimmäinen kerta, kun käy nui. Ja viimeinen kerta. Ensimmäinen ja viimeinen kerta. Joo, näkemiin. Mayday, mayday. Oliko 300 kilometrissä kylmä? Täällä on aika kuuma. Jarruissa on roikuttu niin, että kuumatu. Aika paljon on roikuttu jarruissa. Kiitos. Kiitos hinauksesta, Tero. Ihan mahtavaa hinausta. 90 oli paineet, jatkuva. Joo, aivan oikein. Ajattiko, sulla on tommonen nopea siipi, että vetää vähän lujeen. Niin se on.